ylös. Oliko putteri? Joo. Nouse. Lähtyy. Uski.
Tämä on ehkä se eväkuoli, että pysyy tuolla ylhäällä. Joo, niin on. Ylös. Nouse vielä. Oh. Hyvä väliin osu. Taitaa. Nyt osuma tuohon. Hyvä lähtenä, kun olet vetoon. Niin.
Ei näyttänyt kyllä putterilta yhteen. Mikä väli? Toi, toi. Vain, yes, kyllä. Onko se putteri? Kato. Ei ihan merkki. Pitää heittää vaan kova tonne. Niin. Pysy! Tule, tule! Noni! Joo.
Kyllä. Jobba, jobba! No. Ja ympäri. Yes. Varmaan vielä vajaa. Tädi. Anna. Aika hyvä. Hieno heitto. Hyvä heitto. Todella. Kymmenen vuotta sitten tämmöisen. Ei mennä. Kopi kato nyt. Koppi. Sisään keskellä. Maari. Thank you.
Joo. Niin. Hyvä heitti. Joo, ja toinen perää vielä. No niin, sieltä edestä. Kyllä. Nätti. Hyvä. Ei mitään.
peli. Ai! Juuri! Mahtuu! Meni vielä. Pikkusen enemmän potkua, eli periaatteessa mä heitän ton valkopaitasen äijän yli. Että saattaa mennä tonne ja sitten tulee vielä sitten takas. Mut missään nimessä ei, jos lähtee yli heittää, niin pitää heittää valotolpa yli reilusti. Niin korkeutettu. Mä heitän varmaan vähän matalan kuin. Rada siisteen avaa. Se käy. Ei palaa. Ei palaa. No ihan keskelle käy. Keskelle lampeen. Täällä on osu! Ei ole. Toinen ihan täydellinen. Nyt laskee. Tommonen se pitää olla, hyvä heitä. Nähtyy. Perhana. Kipu, kipu. Tulas korkeaa.
tosta yli. Ja sulla on vieläkin mahi. Tule, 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 kattokaa! Kyllä se riittää, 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 riittää. Hyvä. Hyvä pyöri. Ykkönen toho ja sitten viisi autsia. Eli sitten seitsemän. Kahdeksan. Joo, on 13. 13. 13.
Liida. On vähän alivakaa. Safety. Mikä toi on, missä rollaa tein? Roadrunner. Aha. Alamäki vauhti ja ylämäki heitti. Käy hyvin helposti näin. Jäisi vähän tuohon. Siis mulla tyyrehti tää koko homma tohon uistään. Me oikeesti pelattiin varmaan joku 7. Tunne on ainakin se väärä tunne.